Hyvä. Mä me istuvat noin. Mikähän Tussäkin tänne. painaa vastaan. Kainaloa meille. Mulla on se deodoranttipetsäni. Aika pahasti. Eli lähdetään täältä takapuolesta lukemaan. Eli laukauspelottomuus. Se on laukausvarma. Ei ollut mitään ongelmia. Tosi epäilty, onko vahatulpat korvissa tai jotain. Se oli tehokkaat tulpat. Kyllä. Ja luoksepäästävyydessä koira on hyvä tahto luoksepäästävä avoin. Siitä ei ole mitään ongelmia, ei missään osiossa, ei millään lailla. Se palautuu hyvin äkkiä, sitä haluaa olla ystävällinen mieluummin. Sitten tuo kovuus, eli miten se muistaa näitä ikäviä asioita. No, ikäviä asioita pitää tietysti olla ikäviä, että ne on ikäviä asioita. Ei se niitä muistele. Kyllähän se niin kuin näki tuossa, että kyllä se huomaa ja säikähtää niitä, mutta ei se niitä pahalla muistele. Että se on kohtuullisen kova. Niin, ja jos ei koira missään vaiheessa osaa säikähtää ja tai muuta, niin ei se säily kyllä ehjänä. Se on ihan luonnollinen ilmiö se. Temperamentti, eli miten se huomaa, näkee asioita, miten se reagoi suuntaan oikea-aikaisesti, niin tämä on ihan puhtaasti vilkas koira. Tämä on +3 se ihanne. Eli se pystyy niinku suuntaamaan se huomio just sinne, missä tapahtuu. Ei mitään hajontaa ei ole siinä asiassa. Ja hermot, pikkasen kerää kuormaa, pikkasen rauhattomuutta alkaa näkyä, mutta se on +1 hieman rauhaton, eli se on ihan normaali hermot, sillä ihan hyvät hermot. Taisteluhalu, kuinka leukoja lihaksiaan käyttää, taistellakseen jostakin johonkin, voittaakseen pelkonsa. Niin kelkallahan sitä tulee hyvin esiin myöskin sen leikin lisäksi tätä taisteluhalua, ja kyllä sitä kaikki yltää tähän suureen sillä. Et hyökkäyksissäkin on niin sitä taisteluhalua mukana ihan selkeästi sillä. Eli +3 suuri. Sitten puolustushalu, kuinka sinua puolustaa. Niin kyllä, mukana on tosi vahvasti, mutta sitten tietysti keppi onneksi voittaa. Tarjoaa keppiä, niin se on ihan ystävällinen. Niin, jos ei sitä taisteluhalua on, niin se on ihan passiivista se puolustaminen. Kyllä siinä pitää olla kyllä siinä sitä moottori on siellä takana. Se on +3 kohtuullinen hillitty. Hillitty tulee tosiaan siitä, että se on ystävällinen hyökkäys jälkeen. Tuo terävyys tuossa seinällä, niin ensin se vähän niin kuin varoittelee sieltä, niin kuin, se ei ole ihan tosissaan vielä, kun kauempaa on. Mutta sitten kun tulikin jo ihan lähemmäksi siinä hyökkäyksessä, niin sitten se oli jo ihan tosissaan siinä. Sanoi, että ei muuten tarvitse tulla. Ja kyllä jäi kepit kaikki mielestä pois sen jälkeen, ettei niinku ajatellutkaan niitä. Mutta sitten kun heittää kepin pois ja alkaa juttelemaan, niin koira on hirveän hyvä kaveri. Et se on niinku saman tien vaihtaa sen ystävyydeksi, että ei muistella menneitä pahalla. Et se on +3 kohtuullinen ilmajäljellä hyökkäyshalua siinäkin. Ja sitten tämä toimintakyky, eli erikoiskokina on kelkka ja pimeä huone, ja sitten koko rada, miten se selvittää sen niin kuin koiran katsottuna niin kuin oikealla tavalla, niin tämä on +2 hyvä, tämä koira.